West-Afrikasta on Menadin työn kautta tullut myös eräänlainen esimerkki ja tiennäyttäjä paikallisten festareiden järjestämiseen muissa Pohjoismaissa. Ja itse en olisi voinut kuvitellakaan järjestämäni tämmöistä aika isoa Afro-European, Black European Studies-konferenssia 2017 kesällä, jos en olisi tiennyt, että Menad ja muu West-Afrikan porukka lähtee mukaan siihen ja sen konferenssin kulttuuriosion tekemiseen. Ja nekin bileet, joita jälkikäteen on hehkutettu ympäri Eurooppaa, niin ne poiki tosi paljon tärkeitä kontakteja ja verkostoja tutkijoille, taiteilijoille, aktivisteille. Ihmisenä, siis muutenkin kuin päivystävänä dosenttina, niin mä haluan kiittää Menadia ja muita niin ennen kaikkea siitä kaikesta musiikista, jolla he on ruokkinut minun sielua 20 vuoden ajan. Mä oon osallistunut näihin West-Afrikan tapahtumiin aina, jos olen ollut Suomessa, näinä 20 vuotena. Erityisesti äitinä ja vanhempana mä kiitän myös siitä, että te West-Afrikan ihmiset teitte Tampereelle sellaisen turvallisen tilan, jonne aikoinaan jo reilusti yli 10 vuotta sitten, niin mä pystyin tuomaan omat lapseni oppimaan, mitä kaikkia hieno afrikkalainen taide ja afrikkalaiset juuret voi ihmiselle olla. Ja että Suomessakin opettajina voi olla muitakin kuin valkoisia suomalaisia. Se oli heille ja lukuisille muille ruskeille tamperelaisille erityisen tärkeää. Vaikka Suomi ja Tampere on muuttuneet niin, että tästä festarista on tullut tärkeä osa tamperelaista ja suomalaista kulttuuria ja kulttuuriperintöä, niin edelleen tällainen toiminta nähdään jotenkin marginaalisena. Täällä pitäisi olla tällä hetkellä Tampereen kaupungin kulttuuritoimen joku edustaja kukkien ja viirien ja juhlapuheiden kanssa, mutta ei näy. Mutta on kaupunki onneksi tukenut ja monet muutkin tahot, säätiöt ja muut on tukenut rahallisesti, mutta silti kaikista tärkein asia on ollut Menadin työ ja muiden vapaaehtoisten työ. Pakko mainita Marita Ratian uurastus ja Elina Seijen kontribuutiot tälle ja monien muiden ja tietysti Menadin sukulaisten. Eli toivottavasti te jaksatte jatkossakin ja löydätte myös uutta väkeä jatkamaan tätä työtä. Mä haluan päästä tänne joraamaan vielä rollaattorin kanssa ja tuoda omat lapsenlapset myös tänne afrikkalaisen tanssin kurssille. Eli valtavat respektit Menad ja muut teille.